Huuhkajissa kuohuu. Lionel Messin vierellä suosio on noussut Robert Taylor ilmoitti, ettei ole mukana huuhkajien tärkeässä EM-jatkokarsinnassa Walesia vastaan torstaina. Kieltäytyminen maajoukkueesta on erittäin harvinaista ja Taylorin poisjäänti aiheuttikin sosiaalisessa mediassa paljon myllerrystä. 29-vuotias Taylor on ollut isossa roolissa Inter Miamin hyökkäyksessä 2 maalillaan 5 MLS-liigan ottelussa. Maajoukkueessa häntä on sen sijaan käytetty erittäin säästeliästi. Taylor on päässyt Markku Kanervan avausmiehistöön ainoastaan 2 kertaa 10 EM-karsintapelissä. Tulevaisuuden kannalta mielenkiintoista on se, miten Taylorin pelit jatkuvat maajoukkueessa tästä eteenpäin, varsinkin jos Suomi kairaa tiensä EM-lopputurnaukseen.